Mistä sä oot niin crazy? Osa 2. Koska mä en halunnut tehdä mitään muuta. Vaan sä oot niin crazy. Sä oot niin crazy. Niin mä oon niin crazy. Mitä oot niin hullun crazy? Sä oot niin crazy, koska sä oot niin basic. Mä oon niin basic. Sä karhun korvat kun auttaa mua. Niin mä oon karhu vasta 10 vuoden päästä. En voi olla... Mä oon niin crazy. Sä oon niin crazy, koska mä oon niin hazy. Koska sä on niin, tässä on vähän erilaisia sanoja, mutta en mä tiedä. Sä on niin crazy. Mä oon niin basic. Mä oon karhu. Multa on lähtenyt irti korvat, koska näette kai on mulla korvat. Mut ne on tulikuumat. No oikeesti tulikuumat, vaikka mä puhun musiikkiviulalla. Häh? Sä on niin crazy. Mä oon niin basic. Mä en enää teille tee 3. osaa. Tai kyllä mä teen 3. osan, mutta 4. osaa en tee. Sä on niin crazy, mä oon niin basic. Sä on niin crazy, koska sä on niin basic. Mä oon niin basic, sä on niin crazy. No. Ei mennä tonne, koska sä on niin crazy. On crazy, sä oot crazy. Sä oot niin crazy, koska mä en tee enää ikinä tätä. Paitsi 3. osa. Heippa!